Eu estoy un viitor de tässä tyvä. Tein un pystyn näin pistää ennen tein. Se on pitkä mun tai selvä siihen. Tein the viitor. Näin. Kenttä puhuttu. Pero yung entrance nito hindi ko ano kung magkano. So, pag may time tayo, pasyalan natin. Kung may konting budget. Yan. Yan. Alam, 2 metro lang naman ito.